Heippa hei! Pocket viikko tämmöisellä Strawberry Lime Designin Goals pikkumini kahden sivun kitillä, mihin mä otin noi glitterisuikaleet. Ja niin, en mä tiedä. Mä tykkään tosta clipartista ihan mega paljon ja mulla on tosta se toinen kitti, mikä on Toffeen painonaisilta. Mutta niin, olin taas fiksuja. Ostin samaa, mutta niin, mä oon nyt sanonut, että mä ostan niitä, mistä mä tykkään ihan mega paljon. Tossa tulee noin tommoset washi-suikaleet ja sitten semmoset ohuet glitteri-washi-suikaleet, tai glitterisuikaleet, washio. Anyways, niin ne tulee, mä laitoin ne tonne alas tommoseks alavashiks, koska se näyttää ihan törkeän hyvältä. Tehkää kaikki niin, ei vaan siis. Mä halusin ne käyttää, vaikka mulla nyt ei olekaan rengasplaneria. Ja sitten mä laitoin sen ohuen glitterin tohon päälle tollain kivasti. Ja tosta tuli oikeesti ihan siis mega ihana. Ja mä tykkään ihan tosi tosi paljon tosta. Et ainut miinus, että tossa alavasista olisi ehkä saanut olla enemmän punaista. Tätä ei hirveästi ollut noissa, mutta oh well, mä kestän sen. Ja näissä minikiteissä, mitä Strawberry Lime Designilla on, niin niissä on se 4 fullboxia ja sitten yksi puolikkaan fullboxin kokoinen tommonen deko-boksi. Ja tonne sivusuikaleeseen mä laitoin ton ruokatrackerin. Ja sitten mä laitoin ton tommosen viikkotrackerin. En mä tiedä, oisiks mä edes tarvinnut sitä, mutta nyt laitoin sen siihen, jos mä trackkaisin vaikka jotain fiksua tossa ensi viikolla. Ja sitten, niin. Ja toi trackerihan on siis jostain kaupasta. Mä en muista, mistä se on. Mä laitan sen tuonne alas. Ja sitten Student Planningilta mä laitoin noi YouTube-trackerit tohon noin, että muistan. Kyllä mä nyt oikeesti muistan, mutta mä tykkään trackata, kun mulla nyt on noita. Ja mä tykkään. Ja niin, joo. Glitterisuikaleet tonne ylös. Ja mä laitan ne kaikille päiville. Mä olin ottanut Student Planningilta viikonlopun bannerit, koska mä en muistanut, että tässä kitissä on. Ja mä en sit käyttänytkään Student Planningin niitä viikonlopun bannereita, vaan mä käytin sitä kitin viikonlopun banneria, vaikka se onkin ihan mega iso, mutta anteeksi vaan haukuttaa. Kello on kohta 10 lauantai-iltana ja meidän on tarkoitus katsoa leffaa vielä, vaikka väsyttää ihan sika paljon, mutta joo, mä oon herännyt tänään 6.25, koska minun unessani mieheni herätyskello soi ja minä heräsin siihen. Kiitos aivot, kun teet tällaista, mut joo. Mä laitoin maanantaille ton Guatafoxin ihan siitä syystä, että mä aion todellakin olla tosi laiska maanantai. Mä aion tehdä vaan muutaman pikkujutun, mut muuten todellakin aion ihan siis blah. Koska meidän on pakko käydä verikokeissa mun pikkuneerin kanssa, niin todellakin me ollaan sit vaan loppupäivä, koska se on aina ihan hirveätä käydä siellä verikokeissa. Mä en hirveästi pidä siitä, kun lapsia pistetään, mutta pakko mikä pakko. Noi liput tiistai, keskiviikko, torstai on pikkuneerin kerhoa, niin kuin aina. Ja nää to-do-otsikot on joku flamingokauppa. Mä laitan sen tuonne alas, se on mun mielestä auki, mutta se ei päivitä Instaa. Mä en tiedä, mikä siinä nyt on, että se ei päivitä Instaa, mutta se kauppa kyllä on auki ja siellä on niitä arvosteluita ihan sillä, että vissiin se toimittaa niitä tarroja kuitenkin. En tiedä. Ja noissa Strawberry Lime Designin kiteissä siinä yhdessä arkissa on jossain kohtaa. Niin, yksi noista fullboxeista on muuten tommonen niinku stäkättävä. Unohdin sen sanoa siinä, kun kerron näistä fullboxeista, mut joo. Niin sillä on siinä sen nimen vieressä noita tommosia pikkusia pampuloita. Et jos joku ei oo huomannut, että ne on leikattu irti, niin ne on leikattu irti. Ne on tommosia pampuloita. Ja sitten toi Friday-tarra on Made by Elissalta. Ja koska mä nyt satuin sitä tarrakansioa selaillessa huomaamaan, niin mä totta kai sen sitten nappasin sen tonne ja laitoin, koska niin harvoin noi värit sopii silleen kivasti.
Joo. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Tää on ihan tätä perus. Mä laitan tarroja ja mä en kirjoita mitään, koska mä en jaksa kirjoittaa. Ja niin. Tonne mä laitan noita listoja. Mä olin laskevina niin, että niitä listoja olisi joka päivälle yksi, mutta vissiin mä sit jätin niin monelta päivältä sitä pois, että mulla ei tosi paljon listoja, tai sit niitä listoja oikeasti oli enemmän kuin se 7. Tai sit ihan oikeasti mä en vaan laittanut niitä tarpeeksi. En mä tiedä. Noin tosi ohuet, noin 1/4 boksit, niin ne on lasten harrastuksia varten. Ja sitten tuossa torstaina toi Asterix, niin se on kans yhtä harrastusjuttua varten. Mun mielestä ainakin itse asiassa muuten mun täytyy tarkistaa, että onks tota enää edes. Toivottavasti. Niin tässä nyt sitten on se puolikas boksi, minkä mä tohon tiistaille laitan. Niin toi on ihan vaan ton kokonen, kahden tommosen suikaleen kokonen miniboksi. Ja sit mä yritin noita aikoneita, miksi mä olen sanonut aikoneita? Ikoneita laittaa tänne pampulajuttuja. En mä tiedä, mulla oli vähän semmonen, mä olin kuvannut haulin tätä ennen, niin mua ei yhtään huvittanut kuvata tätä videoa. Mut joo, tässä nyt on toi. Ja päivämäärät mä kirjoitin sitten videon ulkopuolella. Ja tässä näkyy vielä tarrat, mitä jäi jäljelle. 1,5 boksia nämä. Näin, ja sitten noin. Kiitos seurasta. Heippa!